Niin, iltapäivää kaikille ja tervetuloa tähän verkkokoulutukseen, jonka aiheena on ajankohtaista tetanusrokotusohjelmasta ja vähän tetanuksestakin, eli siis jäykkäkouristuksesta. Minä esitän ensin tässä suomeksi näitä kumpujakin aiheita ja sen jälkeen sitten kello 14 alkaa Samma Bosvenska, eli Rosemary Ölander on ystävällisesti esittää sitten tätä kaikkea ruotsiksi, että jos haluaa vasta sitten ruveta seuraamaan, niin voi ruveta silloin. Kaiken kaikkiaan puhutaan suunnitellusta uudesta ohjeistuksesta, koska tämä ohjeistus ei vielä ole voimassa eikä ihan heti välttämättä astukaan, mutta mahdollisesti jo tammikuussa. Tähän vaatii asetusmuutoksen, kun olemme muuttamassa tetanusrokotusohjelmaa. Ja oikeastaan se asetuksen liitettä erityisesti tullaan muuttamaan, mutta sitä ei ole vielä tehty. Ja tällä hetkellä me vielä varmistamme noita rokotevarastojamme myös. Uudistuksen tarkoituksena on vähentää tetanustehosteita. Ja siirrytään 10 vuoden välein annetuista tehosteista aikuisiellä 20 vuoden tehosten väliin. Ja jotta voisi muistaa, että onko saanut jotakin rokotetta 20 vuotta sitten vai eikö ole saanut, niin tehosteet ohjeistetaan annettaviksi tietyissä iässä. Koska silloin me kaikki pysymme vähän paremmin perillä, että missä iässä se tetanus ehkä viimeksi on saatu. Ensin lyhyt yhteenveto tetanusrokotteen historiasta ja tosiaan difteria eli kurkkumätä hän meillä on tässä samassa rokotteessa nykyään. Vuodesta 1952 on käytetty yhdistelmärokotetta lapsille ja siinähän on myös ollut sitten hinkuyskä eli pertussis mukana. Ja ohjelmassa alun perinkin oli 5 annosta nuoruusikään mennessä. Iät oli hiukan erilaiset kuin nykyään. Sitten puolustusvoimissa varusmiehille on annettu vuodesta 1956 lähtien ja vuodesta 1990 se on ollut tetanus- ja difteria-yhdistelmärokote. Ja tetanusrokotetta on annettu sairaanhoito-oppilaitoksessa vuodesta 1967 ja se on ollut saatavilla tarvitseville 50-luvun loppupuolelta. Tetanusrokotettahan oli käytössä toisen maailmansodan aikana joissain maissa, ei kaikissa ja saattoi olla, että esimerkiksi vain osa esimerkiksi armeijan vahvuudesta oli rokotettu, mutta joka tapauksessa laajassa käytössä väestössä Suomessa se on 50-luvun loppupuolelta. Tetanus, difteria, yhdistelmärokote otettiin käyttöön aikuisten tehosterokotteena vuonna 1989 ja sen jälkeen tätä pelkkää tetanusta käytännössä ei ole juurikaan ollut. Siinä oli joitain vuosia oli niitä rinnakkain, mutta tässä tetanusrokotteen yhteydessä on hyvä tehostaa kurkkumätäsuojaa myös. Rokotteet ovat hyvin samankaltaiset ja toimivat hyvin tämmöisenä yhdistelmärokotteena. Tetanusrokotettahan on ollut aikaisemmin myös monenlaisissa muissa yhdistelmissä. On maailmalla olemassa muun muassa tuhkarokko tetanusyhdistelmä ja tetanusrokotetta on annettu lavantautirokotteen yhteydessä. Ja tetanus, tätä antigeeniahan käytetään myös semmoisena vahvistajana, voi käyttää pneumokokki- ja hemofilusinfluenssarokotteissa. Eli tetanus on hyvin tunnettu, hyvin paljon käytetty rokote. Rokotusohjelma tällä hetkellähän on tällainen, että annetaan se viitosrokote 3, 5 ja 12 kuukauden iässä. Ja sitten 4-vuotiaana tulee tehoste, jossa ei enää tätä hemofiiluskomponenttia ole. Ja sitten pikku DTAP, eli pienemmät antigeenimäärät sitten 14-15 vuoden iässä. Ja aikuisten rokotusohjelmat tällä hetkellä on se, että tetanus D-tehosteita suositellaan 10 vuoden välein. Ja lisäksi tämän kansallisen rokotusohjelman ulkopuolella varusmiehille puolustusvoimissa on viime vuosina annettu DTAP, eli tämmöinen rokote, missä myös on ollut hinkuyskäsuoja. Ja tämän varsinaisen rokotusohjelman lisäksi tosiaan sitten haavan hoidon yhteydessä käytetään, mutta siihen palataan kohta. No miksi me nyt haluaisimme muuttaa tämmöistä hyvin toimivaa rokotusohjelmaa? Lapsuusiässä annetaan 5 tetanusrokoteannosta. Se tuottaa todella hyvän pohjasuojan. Ja jo vuonna 2009 on julkaistu tämmöinen kotimainen serologinen, eli verinäytteistä tehty aineisto, jonka mukaan nämä suojatasot on niin hyvät, että harvemmatkin tetanustehosteet riittäisi.
lapsuusrokotusohjelman läpikäyneille. Ja useissa vertaismaissa, joilla me tarkoitamme nyt esimerkiksi Pohjoismaita tai Englantia, Hollantia, Kanadaa, Yhdysvaltoja, on jo vähennetty näitä annoksia. Et ei enää ole tätä 10 vuoden ohjelmaa läheskään kaikilla, tai 10 vuoden välein annettua tetanustehosteohjelmaa. Lisäksi viime vuosina on ollut oikeastaan jatkuva kansainvälinen pula tehosteista. Osaksi se voi johtua siitä, että näitä komponentteja on ollut vaikeampi saada jotakin muutakin kuin tetanusta, mutta ihan tetanusrokotteistakin on ollut kova pula. Aina jos yksi valmistaja on nykyään rokotevalmistaja aika vähän, ja jos yksi valmistaja ei pysty tuottamaan, ne muut valmistajat ei pysty tavallaan kompensoimaan sitä rokotepulaa. Ja itse asiassa tällä hetkellä me käytämme, kun väestö otetaan huomioon meidän väestömäärän erot, niin me käytämme noin 4 kertaa enemmän annoksia Ruotsiin verrattuna. No tässä on tuosta äsken mainitusta vuonna 2009 julkaistusta artikkelista kuva, ja siinä tällä vasemmalla puolella on tetanusvasta-aineita ensin miehillä ja siinä alla naisilla, ja sitten tällä toisella puolella on sitten difteria vasta-aineita miehillä ja naisilla. Ja tuo punainen viiva on tavallaan siinä, että nämä rokotetut ikäkohortit, jotka on siis lapsuudestaan saaneet rokotteita, niin ne on tässä tällä vasemmalla puolella. Ja sitten näillä vanhemmilla ikäryhmillä, joilla nämä pylväät on lyhkäisempiä, niin heissä on ihmisiä, jotka ei ole saaneet tätä 5 annoksen lapsuusohjelmaa. Mutta tästä voi päätellä, että suojat on erinomaiset täällä tetanuspuolella, ja myös difteria suojat on riittävät, jotta me voidaan vähentää näitä tehosteita. No sitten meidän suunnitelmat tällä hetkellä on, että vuonna 2018 tetanusrokotusohjelma olisi tällainen, että aikuisien tehosteita annettaisiin 20 vuoden välein, ja ne iät suositeltaisiin olevaksi 25, 45 ja 65-vuotiaille. Mutta yli 65-vuotiailla tehosteet jatkuisi niin kuin ennenkin, eli 10 vuoden välein. Siellä on ihmisiä, joilta puuttuu lapsuusrokotukset, ja voi muutenkin olla matkan varrella, että niitä tehosteita ei ole saatu. Lisäksi vanhemmalla iällä kaikkien rokotteiden vasteet, kun niitä annetaan vanhemmalla iällä, niin ne heikkenee. Ja sen takia ikääntyneille tetanusrokote ei välttämättä tuottaisikaan riittävästi sitä suojaa 80 vuodeksi. Eli 65-vuotiaasta alkaen sitten 10 vuoden välein. Ja kaikenlaiset muut tehosteet työterveyshuollosta ja terveysasemilta jätettäisiin pois ja pyrittäisiin näihin ikäkausikohtaisiin tehostamisiin. Ja vielä siten, että tämä ensimmäinen eli 25 vuoden iässä annettava, niin se tetanusrokote annettaisiin tämmöisellä yhdistelmärokotteella, jossa olisi myös hinkuyskäsuoja mukana, eli tämmöisellä DTAP-rokotteella. Ja sitten tässä tavoitellaan, että 65-vuotiaana niin tämä tehoste tavallaan annettaisiin samalla kuin ensimmäinen ikäperusteinen influenssarokotus, että siihen tulisi tämmöinen selvä markkinoitava rokotuskäynti. No sitten haavan hoidon yhteydessä. Me olemme ihan hitusen muuttamassa tätäkin. Tällä hetkellä, eli nykytilanteessa tilanne on se, että jos on rokottamaton tai puutteellisesti rokotettu henkilö ja hänellä on likainen purema tai pistohaava, niin silloin annetaan immunoglobuliinia ja täydennetään tämä perussarja iän mukaisella rokotteella. Jos on puhdas haava, niin sitten täydennetään vain tämä rokotussarja, perussarja, joka muutenkin täytyisi täydentää, vaikka tätä haavaakaan ei olisi tullut, niin tällainen suositus on tällä hetkellä. Ja sitten jos henkilöllä on rokotukset kunnossa, hän on saanut vähintään 3 perusrokotusannosta ja mahdollisesti tehosteitakin, niin jos haava on puhdas, niin silloin on annettu kulua 10 vuotta tavallaan siitä, eli noudatettu tavallista ohjelmaa eikä ole tehty haavan yhteydessä mitään. Mutta jos tämmöiselläkin henkilöllä, jolla rokotteet on kunnossa, niin on ollut tämmöinen likainen purema tai pistohaava, niin on sanottu, että rokotteen voi antaa, jos edellisestä rokotuksesta on yli 5 vuotta. Tämä on siis tämän aikainen tällä hetkellä oleva suositus. Ja nyt sitten me muutettaisiin tätä hitusen. Ensinnäkin rokottamattomat tai puutteellisesti rokotetut.
Me määriteltäisiin nyt tarkemmin tämä korkean tetanusriskin haava. Ja oikeastaan tilanne siinä on ihan sama kuin ennenkin, eli jos rokotteet ei ole kunnossa, niin annetaan immunoglobuliinia ja täydennetään perussarja iänmukaisella rokotteella. Ja sama täällä, jos on tavanomainen puhdas haava, niin täydennetään perussarja. Kaikissa tapauksissa haavan huolellinen puhdistaminen ja nekroottisen, eli semmoisen kuolleen kudoksen poistaminen on parasta ehkäisyä. Me kohta tullaan tähän, että millä tavalla se tetanusriski oikeastaan siinä haavassa muodostuu. Eli tässä ei ole muutosta. Ja sitten, jos perusrokotussarja on saatu, eli vähintään 3 annosta, ja edellisestä saadaan tämmöinen korkean tetanusriskihaava, niin sitten ei tarvitse odottaa sitä 20 vuotta, vaan annetaan, jos on kulunut enemmän kuin 10 vuotta. Eli lisätään tähänkin se 5 vuotta. Aikaisemmin oli, että jos on paha haava, niin voi antaa sitten 5 vuoden välein. Nyt suositellaan, että voi antaa sitten 10 vuoden välein. Ja taas, jos rokotukset on kunnossa ja tavanomainen puhdas haava, niin sitten ei tarvitse ottaa sen kummempaa tehostetta siihen. Lisäksi on huomattava, että jos haava on paikallisesti arvioida, ja tämä tarkoittaa nyt todella riskaappelia haavaa lääkäriarvion mukaan, niin silloin voi tietenkin immunoglobuliinia antaa herkemminkin. Että ei se täysin poissuljettu, että jos rokotukset, oletetaan, että rokotukset on kunnossa, niin jos haava on hyvin riskihaava, niin immunoglobuliinia voi antaa. Se hinta on noin 40 euroa tällä hetkellä, että ei se mikään hirveän kallis lääke ole tai aine. No, minkälainen on korkean tetanusriskin haava? Siellä aikaisemmin oli likainen pisto- tai puremahaava. Ensisijaisesti sellaiset haavat tai palovammat, jotka vaativat kirurgista korjausta tai jossa on merkittävästi kuollutta kudosta. Tuo kuollut kudos tietenkään se haittaa verenkiertoa, plus että se tukkii sen haavan pinnan niin, että happi ei pääse siihen. Tetanusbakteeri erittäin tämmöisiä itiöitä, ja ne itiöt pääsee siihen haavaan, ja sitten kun siihen muodostuu hapeton olo, niin silloin se itiö tavallaan kasvaa sitten bakteeriksi ja alkaa tuottaa sitä toksiinia, sitä myrkkyä. Eli se tetanus vaatii aika lailla semmoisen hapettoman ja huonon tulehtuneen kudoksen, jos on liikaa, jotta se pystyy siinä lisääntymään. Haavat, jos on vieras esine, no ne tarkoittaa, me kohta palaan tähän lisää, mutta nämä on myös yleensä aina tetanuksen kannalta riskihaavoja. Puremahaavat sen takia, että siinä on nämä pistojäljet ja sitten likaiset pistohaavat. Ja tällä likaisella tarkoitetaan nimenomaan tämmöistä maa- tai ulostekontaminaatiota. Maassa on tetanusitiöitä paljon ja tetanusbakteereita ja sitten erityisesti kasvissyöjä eläinten suolistossa tetanus viihtyy, eli ihan joku hevosen lanta tai tämmöinen, niin semmoinen, jos tämmöistä on haavassa, niin se on selvästikin tämmöinen likainen haava. Paleltumat, samoin kuin palovammat, niin niissä se ongelma on, että siihen muodostuu semmoista kuollutta kudosta, jossa tetanus voi hyvin. Ja avomurtumat on myös tämmöisiä tetanusriskisiä haavoja. Yksi esimerkki myös semmoisesta tetanusriskistä on, että jossain pelikentällä aika herkästi lapselta voi irrota hammas. Se on neuvottu, että se hyvin yliolkaisesti vähän niin kuin putsataan ja äkkiä laitetaan takaisin paikalle, että se jää sinne se hammas. Niin tämmöinen on myös tetanusherkkä, koska sinne hampaan alle muodostuu semmoinen hyvin hapeton paikka sille tetanukselle. Että se on joidenkin maiden korkean tetanusriskihaava määritelmässä on myös tämmöiset hampaan reimplantaatio tavallaan, että laitetaan se hammas takaisin. Sitten tämmöistä riskiä lisää se, jos haavan hoito on viivästynyt 6 tuntia tai enemmän. Silloin siinä on ehtinyt semmoista tulehduskudosta yleensä sekä sitä omaa puolustussolukkoa, joka tulee siihen paikalle tappamaan tämän bakteereita, ja sitten se bakteeri lisääntyy siinä lämpimässä. Eli haavat pitäisi hoitaa mahdollisimman nopeasti. No, mikä tämmöinen vieras esine sitten on haavassa? Tarkoittaako se tavallista tikkua? Yleisesti se on niinku tämmöistä soraa,
voi olla jotain lentäneitä metallinkappaleita jossain onnettomuudessa tai jonkun työkoneen kanssa toimiessa, isoja puunsäleitä, rautatankoja, nauloja, joihin astutaan, enemmänkin ehkä tällaista, että ihan tavallisen, kun jos tikku menee sormeen ja se saadaan siitä hyvin pian pois, niin tämmöinen ei todennäköisesti ole niinkään riskaapeli, vaikka tavallaan tämmöinen raja tässä voisi olla. Ja sitten haavassa voi olla likaa, jota ei saa itse puhdistettu. Et vaikka haava olisi kohtalaisen pinnallinen, jos on tämmöinen hiekkasella tiellä pyöräilyonnettomuus ja sitä, mitä kiviä nyt vaan jää sitten sinne johonkin ihonpoimuihin siihen polveen, niin tällaiset, vaikka ne on aika pinnallisia, niin näissä voi olla tetanusriski. Puremahaava tosiaan on senkin takia ongelmallinen, että monesti esimerkiksi eläimen puremahaavassa on kulmahampaan reikä, voi olla tosi syväkin. Ja lisäksi näihin muodostuu ihmisten ja eläinten syljessä on bakteereita, mitkä on haavoissa yleensä pahoja. Eli voi tulla hyvinkin pahoja tulehduksia esimerkiksi eläimenkin puremahaavasta. Ja sen takia se tulehduskudos taas siinä sitten edesauttaa, että kun sinne on päässyt mukaan niitä tetanusbakteereita tai itiöitä, niin se tulehduksen määrä siinä lisää sitten vielä tämmöisen puremahaavan riskiä. Tulehtunut haava voi sisältää kudos- ja bakteerimassaa, joka estää tosiaan hapen pääsyn paikalle ja tulee otolliset olot. Ja maakontaminaatio kannattaa muistaa. Kun on käyty nyt läpi, minkälaisista vammoista suomalaiset on nyt 2000-luvulla saaneet tetanusta, niin siellä on jonkin verran ihan tämmöisiä klassisia, kuten naulaan astumisia, mutta sitten on kohtalaisen pinnallistakin haavaa, mutta hyvin likasta. Esimerkiksi tämmöinen viljelysmaa sisältää paljon. Hyvin kalkittu viljelysmaa on otollinen tetanusbakteerille. Eli tämmöistä maakontaminaatiota, kukkapenkkiä tai jotain muuta laittaessa, niin semmoiseen esimerkiksi voi, semmoisesta voi saada sitten herkemminkin tetanuksen. Tosiaan kaikissa tapauksissa haava pitäisi puhdistaa mahdollisimman hyvin. Ja tämä tetanusimmunoglobuliini on siis valmista vasta-ainetta. Se on ihmisperäistä nykyään, aikaisemmin on käytetty hevosperäistä. Se injektoidaan eri paikkaan, eli eri toiselle puolelle eri ruiskulla ja toiselle puolelle kehoa. Näin vähennetään sitä riskiä, että se immunoglobuliini tulee sieltä siitä immunoglobuliiniruiskusta ja tavallaan neutralisoi sen rokotteen toisessa ruiskussa annetun rokotteet. Ne pitäisi antaa eri puolille kehoa. Tuo on yleinen annos tuo 250. Kansainvälistä yksikköä annetaan lihakseen ja tuolla on laskettu, että ihminen, keskimääräinen ihminen ainakin säilyy sillä suojaavalla tasolla noin 4 viikkoa. Eli tällä pystytään suojaamaan niitä ihmisiä, joilla ei ole suojaa ennestään tai riittävää suojaa ennestään, eikä se rokote vielä ole ehtinyt aiheuttaa. Jos siinä haavahoidon yhteydessä annetaan rokote, niin se ei vielä ehdi aiheuttaa, tuottaa sitä suojaa, mutta sitten siinä 4 viikon jälkeen se rokote jo ehtii. Ja tetanustahan on mahdollista torjua myös haavahoidon yhteydessä annetulla antibiootilla, mikrobilääkkeellä, mutta hoidon teho jää heikoksi, jos haavassa on vierasesineitä tai nekroottista kudosta. Ja antibiootti kyllä tosin vähentää kaikenlaista muuta infektiota siinä tai, ja näin niin kuin vähän heikentää sen tetanuksen oloa. Joka tapauksessa esimerkiksi puremahaavat vaatii sitä antibioottihoitoa ja lääkärin harkinta paikallisesti kuten ennenkin. Eli tällä ei mitenkään, tätä ei muuteta, tämä on niin kuin ennenkin. No miten sitä tosiaan sitä tetanus tehosteohjelmaa ennaltaehkäisevästi, niin miten sitä sitten ajatellaan, että on nyt suunniteltu, että sitä toteutettaisiin 2018 sen jälkeen, kun tosiaan tähän ohjelmamuutokseen tässä alkuvuonna lähdetään, niin annetaan 25-vuotiaalle, 45- ja 65-vuotiaalle. Tuossa on noin ikävuodet, jolloin semmoinen ihminen on sitten ensi vuonna syntynyt. Ja tämä ensimmäinen olisi DTAP, eli 25 vuoden iässä. Neuvotaan tämän ikäisiä ihmisiä hakemaan tehosteet. Ja lisäksi tosiaan yli 65-vuotiaat saavat tehosteta kuten ennenkin, jos heidän edellisestä annoksesta on kulunut yli 10 vuotta. Ja tapaturmatilanteessa ruvetaan noudattamaan tätä uutta ohjeistoa, että sieltä puuttuu se 5 vuoden jälkeen annettava tehoste pahassa haavassa. No, sitten tässä on tämmöinen, joku teistä voi nyt siellä jo ajatella, että mutta jos nyt
jos nyt joutuu odottamaan, on nyt esimerkiksi 46-vuotias ja joutuukin odottamaan sitä seuraavaa, on juuri yli sen 45 vuotta ja joutuukin odottamaan nyt sitten siihen, kun täyttää 65 ja on jo tälläkin hetkellä tetanus alkaakin olla jo aika loppuvaiheessa, niin silloinhan voi tulla hyvinkin pitkä väliaika näiden tetanusrokotteiden välille. Ja on totta, siellä on kaksi tämmöistä ikäryhmää. Toiset on syntyneet vuonna 1984-1992, eli ovat iältään ensi vuonna 26-34-vuotiaita, jotka joutuu odottamaan siis sitä 45-vuotistehostettaan. Ja sitten tämä toinen 64-72 syntyneet, ne joutuu odottamaan sitä 65-vuotistehostettaan. Ja jos näissä ihmisissä on nyt sellaisia, joiden tetanustehoste alkaa jo nyt olla vähän 10 vuotta vanha, niin heidän pitäisi saada 10 vuoden päästä seuraavan, mutta tämän nykyisen uuden ohjelman valossa näin ei tapahtuisi. Ja näille henkilöille oikeasti pitäisi siis 10 vuoden päästä antaa osalle se tehoste. Mutta tällä ei nyt lähdetä liikenteeseen, koska heillä kaikilla pitäisi olla vähintään 10 vuotta tai enintään 10 vuotta sitten edellinen tehoste. Eli hyvin voidaan odottaa se 10 vuotta nyt ainakin. Ja lisäksi tuohon nuorempaan ikäryhmään tulee vaikuttamaan paljon se, jos me lisätään sinne hinkuiskäsuojan takia joku, joko pikkuvauvojen ympärille rokotusohjelma tai raskaana olevien äitien hinkuiskarokotusohjelma, mikä esimerkiksi Brittein saarilla on tällä hetkellä käytössä, tai Yhdysvalloissa suostaan tätä lähestymistapaa, jolloin pikkuvauvan ympärillä rokotetaan hinkuiska, niin silloinhan heille tulee, koska erillistä hinkuiskarokotetta ei ole, niin heille tulee tetanusrokote siinä kuitenkin. Ja itse asiassa ei koko tuo ikäryhmä ole vaikeuksissa, vaan vain ne, joiden rokote tällä hetkellä on aika vanha. Ja tässä on tämmöinen taulukko. Te ette tällä taulukolla nyt käytännössä tällä hetkellä mitään tee, koska tämä ohjeistetaan sitten erikseen, mutta tässä nyt tähän selvitetään. Tuolla vaakaaksella ylhäällä lukee, että ikävuonna 2018. Ja sitten tässä pystyakselilla on kuinka mones vuosi nyt jo ensi vuonna on meneillään siitä rokotteesta, viimeisestä tetanusrokotteesta. Ja esimerkiksi jos on vaikka 51-vuotias, eli tuolla neljänneksi viimeinen rivi tuolta, niin, ja jos edellisestä tetanusrokotteesta on kulunut 3 vuotta, niin silloin ei siihen 65 vuoteen nyt enää ole matkaa, kun se 13 vuotta ja edellisestä on kulunut 3 vuotta, eli yhteensä tetanusrokotteen väliksi tulee 16 vuotta, eli he eivät tarvitse tehostetta. Eli kaikki nämä ihmiset tässä vaaleanvihreällä alhaalla olevassa, niin he ei tule tarvitsemaan tehostetta, vaan he saavat sen 65-vuotistehosteensa aivan ajoissa. Mutta sitten tässä ylhäällä olevaa tämä turkoosi tai petroli, mikä tämä väri on, niin heissä on ihmisiä, jotka tulevat tarvitsemaan jonkinlaisen tehosteen, jos ajatellaan, että heidän pitää saada se 20 vuoden välein. Mutta tosiaan he ei sitä tällä hetkellä tarvitse, vaan vasta ne tehosteet on vuosina 28-38, tällä ei aloiteta. Tämä oli vaan tämmöistä selvennystä, että jos joku kantaa huolta siellä, että tässä osan väestöstä käy huonosti, kun siirretään 10-vuotiin, ei pelkästään harvenneta tehosteita, vaan siirretään tämmöisestä vapaa-ikäisestä tehosteista tämmöisiin kiinteisiin ikiin. No, kuinka paljon tehosteita nyt sitten tällä tulevaisuuden ohjelmalla pitää vuodessa tavallaan antaa, niin tässä on ikäpyramidi suomalaisesta viime vuoden loppuun mennessä, ja siellä on pienet vihreät nuolet, että ne, jotka on, tämä on 16 lopussa, eli 18 vuonna, noin 24-vuotiaat on niitä 25-vuotiaita, 45-vuotiaita ja 65-vuotiaita, eli näille kolmelle ikäkohortille annetaan, ne on noin yhtä, siellä osa on vähän pienempiä kohortteja, osa isompia, mutta se on noin 70 kertaa 3, eli 210 000 annosta. Lisäksi tuolle 65 vuotta täyttäneelle tai sitä vanhemmalle väestölle, niin 10 vuoden välein. Eli sinne tavallaan 10% aina joka vuosi rokotetaan. Tätä on paljon vähemmän kuin mitä me tällä hetkellä käytämme. No sitten jotain kysymyksiä. Eli jos edellisestä tetanusrokoteannoksesta on kulunut vaikka vuosi, niin sitä uutta ei anneta. Tällainen tilanne on esimerkiksi, jos mä olisin nyt 44-vuotias ja olisin sanottaisin ensi vuonna, että mun pitää nyt ottaa sitten se 45 vuoden tehoste, niin tämmöistä 1 vuoden väliä ei käytetä, vaan pidetään vähintään 2 vuoden väli. Se on sen takia, että tetanusrokotteista tulee aika paljon haittoja, paikallista kipua esimerkiksi, jos sitä annetaan liian usein. Sitten tetanustehosteen voi antaa 30-40
64-vuotiaille, jos sieltä löytyy sellainen ihminen tälläkin hetkellä, jolla on jo se 20 vuotta kulunut aikaisemmasta tehosteesta. Ja haavan yhteydessä tetanustehoste annetaan niin pian kuin mahdollista ja kannattaa antaa silloin, kun ihminen hakeutuu. Eli tavallaan haavan hoidon yhteydessä sillä tetanusrokotteella ei ole suurta merkitystä, koska se tetanuksen itämisaika lyhimmillään on ihan muutamia päiviä. Se on yleensä viikosta viikko-kaksi viikkoa siihen, kun tavallaan kun ne oireet alkaa. Eli se myrkky on jo lähtenyt kiinnittymään sinne hermoihin, ja silloin se tarkoittaa, että sitä myrkkyä ei saa sieltä tällä tetanusrokotteen avulla pois enää. Eli tavallaan sen kiinnittymättömän myrkyn sieltä voi neutraloida, mutta joka tapauksessa tehoste siinä tapauksessa on hiukan liian myöhään. Eli tämä immunoglobuliini on se ensisijainen, jolla pahan haavan yhteydessä estetään sitä tetanusta, jos rokotteet ei ole kunnossa, eli ihmisillä ei ole suojaa. Mutta tuo tetanustehoste annetaan, koska se on hyvä tilanne siinä antaa se sitten taas tulevaisuutta varten. Eli sinänsä, kun on tullut kysymys, että kuinka pian se pitää antaa, niin mahdollisimman pian, mutta ei sillä sinänsä ole merkitystä, koska ei sillä sitä tetanusta juurikaan pysty estämään. No sitten vielä tästä DTAP:stä, eli tästä yhdistelmärokotteesta, jossa on myös soluton hinkuyskärokote mukana. Eli se tulee tähän DTn tilanne 25 vuoden kohdalle. Päämääränä on tuottaa siihen nuoreen aikuisikään hinkuyskäsuojaa, jotta voidaan myös sit suojata niitä syntyviä pikkulapsia. Ja jos on saanut edellisen DTAP viimeisen 5 vuoden sisällä esimerkiksi terveydenhuollon työn takia tai on ollut varusmiehenä, niin silloin rokotetta siirretään, että ei sitä toki kannata antaa. Että ainakin 5 vuoden väli kannattaa siinä pitää, se menee tavallaan niin hukkaan sitten se hinkuiskäsuoja siinä. Ja keväällä 2008 meidän hinkuiskätilannetta kyllä vielä arvioidaankin tehostetusti. No miksi me näihin ennaltaehkäiseviin sitten oikeastaan puutumme, että jos me käytämme niin paljon tetanusrokotetta, 4 kertaa niin paljon kuin ruotsalaiset, niin tämä ennaltaehkäisevät on käytännössä juuri ne, millä me saadaan tätä tetanusannostusta vähemmäksi, koska kutakin ensiavussa annettua tetanustehostetta kohden annettiin 9 muuta tehostetta julkisessa terveydenhuollossa. Tämä on katsottu noista avohilmosta ja hilmorekisteristä, eli tavallaan siellä hyvin paljon annetaan tämmöistä tehosteita juurikin tämän ohjelman vuoksi tietenkin, koska on sanottu, että 10 vuoden välein sitä otetaan. Eli tämä on se suuri, ei niinkään, että meillä annettaisiin haavahoidon yhteydessä niitä niin kovin paljon, vaan kyllä se enemmän tulee näissä suunnitelluissa tehosteannoksissa. Lisäksi erittäin paljon tehosteita on annettu muun muassa työterveyshuollossa. Tähän lopuksi mä näytän, että oikeastaan sekään, että meillä tämä osa ikäryhmistä voi joutua odottamaan hiukan kauemmin sitä tetanustaan, niin maailmassa on tällä hetkellä ihan näitä länsimaita, joissa tetanusohjelma on vielä vähäisempi kuin mitä meillä. Eli Ruotsissa on nämä aikuisien tehosteet 20 vuoden välein olleet jo useita vuosia. Portugalissa on aika lailla samanlainen ohjelma kuin mitä me nyt olisimme aloittamassa. Australiassa annetaan tehosteet 50- ja 65-vuotiaina. Muut aikuisien tehosteet on otettu pois. Espanjassa annetaan 5 annosta lapsuudessa, ja sitten lisäksi tässä meningokokkirokotteessa on tetanusrokote tavallaan niin kuin kantajana siinä mukana, niin sitä tulee siinä kans lapsuusiässä 3 kertaa lisää. Eli Espanjassa aikuisien tehosteet on jätetty pois. Hollannissa myöskään ei anneta. Iso-Britanniassa ei. Iso-Britanniassa aika paljon vähän pienemmällekin haavalle ollaan suosittelemassa tätä immunoglobuliinia. Et heillä aikuistehosteet on ollut jo kauemmin pois. Ja Kanadassa he muuttaa nyt tätä, ei ole vielä selvillä millä tavalla he muuttaa. Että aika, en sano heikolla, mutta aika vähillä annoksilla muuallakin pärjätään. Että varmasti tämä meidän 20 vuoden välein riittää. Ja tämä oli oikeastaan nyt tämä asia, mitä oli niinkään tästä suunnitellusta muutoksesta. Mutta sitten mulla on vielä tästä jäykkäkouristuksesta. Eli minkälainen tauti jäykkäkouristus nyt sitten Suomessa 2000-luvulla on? Eli yleisesti se aiheuttaja on tosiaan haavaan päässeen tetanusbakteerin tuottama hermomyrkky.
Ja bakteeri on yleinen maaperässä, erityisesti viljelymaissa. Ja bakteeri lisääntyy hapettomassa tilassa, joten tartunta on todennäköisin syvistä pistohaavoista ja haavoista, joissa on kudostuho, jotka on tulehtuneet. Ja usein on multaa, mutta primaarivamma voi olla myös aika mitätönkin. Että joka tapauksessa se ei riitä, että pelkästään hoidetaan haavoja, selvästi tetanusriskisiä haavoja, vaan kyllä meillä täytyy olla perusrokotusohjelman tuottama ja tehosteiden tuottama suoja semmoisia haavoja vastaan, jotka on niin pieniä, että me ei uskota, että niistä tetanus voi tullakaan. Joskus niistäkin voi tulla. Tetanuksessa tosiaan itämisaika voi olla hyvinkin lyhyt ja yleensä hyvin lyhyt itämisaika viittaa vakavan tautiin, mutta semmoinen viikko kaksi. Sitä itämisaikaa on ja ensimmäisiä oireita on yleensä se leukalukko, eli on vaikeata avata suutaan. Ja lisäksi on tämmöinen risussardooni, kun se on tämmöinen ivahymy, joka on semmoinen ivallisen näköinen hymy, pakkoliike, joka tulee siitä, että kasvolihaksiin tulee tämä kouristus. Lisäksi tyypillisesti niskajäykkyys on nielemisvaikeutta, yleinen rauhattomuus, alkaa tulla semmoista jännitystä kaikkialle. Se jäykkäkouristuksen tai tetanuksen hermomyrkky toimii siten, että se estää tämmöistä hermoärsykkeen estoa. Eli se saa hyvin vahvaa kouristusta ja hyvin vahvaa jännitystä lihaksiin, koska ne ei tavallaan pysty rentoutumaan, koska se esto, se rentoutuminen on niin kuin tavallaan, se keino on tuhottu, koska se toksiini on mennyt niihin välittäjäpaikkoihin, jotka tuottaisi tavallaan sen rentoutumisen sinne väliin. Ja sen takia se on täysin tahdosta riippumatonta tämä kouristelu ja jäykistely, mitä tulee. Nämä Suomessakin 2000-luvulla olleet potilaat, niin niistä osa on joutunut ensin johonkin leukatutkimuksiin tai hammastutkimuksiin, että koska leuka on niin jäykistynyt. Toinen on sitten, että kun se tauti etenee rintakehään, keskivartaloon ja raajoihin, niin tosiaan kaikkialle tulee kouristuksia. Ja ne kouristukset voi tulla äänistä, valovälähdyksistä, mistä tahansa ärsytyksestä. Esimerkiksi sanotaan, että jäykkäkouristusta hoitavilla henkilöillä on tennistossut jalassa, eli pieni semmoinen kopinakin käytävällä, niin voi aiheuttaa tämmöisen oikein, ja ne kouristukset on hyvin kivuliaita, ja niillä on tyypillistä, että tässä ärsytetään vain sitä hermoa, ja sen takia ihminen on tajuissa, että ne on silläkin tavalla hyvin keljuja, että ihminen ei menetä tajuntaansa, paitsi sitten, että tietysti sen jälkeen, kun hengityslihakset ja hengittäminen tulee vaikeaksi sen kovan kouristuksen takia, niin silloin ihminen menettää tajuntansa, mutta tämä ei ole sellainen kouristus, joka tulisi aivoista, vaan tämä tulee vain lihaksista. Ja tyypillisesti sitten, niin kuin tuossa äskeisessä tai tuossa alussa oli sellainen kuva, ihminen vaipuu tämmöiseen tai taipuu tämmöiseen opistotonusasentoon. Sitten pidemmälle edetessään, niin lopulta tämä vaikutus menee myös sit sinne autonomisen hermoston puolelle. Ja siellähän on tavallaan kaksi osaa. Toinen on tämä parasympaattinen hermosto, jossa on tavallaan tämä suolisto ja virtsaelimet ja tällainen, joka toimii. Sinne alkaa tulla häiriöitä. Ja sitten toinen on tämä tämmöinen adrenaliininen puoli, eli tämmöinen hyökkäys. Eli tavallaan sydämen syke kohoo, kehon lämpötila nousee kovin korkeaksi ja kaiken kaikkiaan tetanukseen kuuluu hirvittävästi oireita. Ja ne oireet johtuu tosiaan siitä, että täällä hermostossa se myrkky etenee ja sitä myrkkyä tosiaan sitä hermostosta ei saada pois. Että se ei sillä tavalla tämä immunoglobuliinikaan ei ole semmoinen vastamyrkky, että se jollain tavalla tuhoaisi tämän myrkyn vaikutusta. Sitä se ei tee. Se on ihan tyypillinen immunologinen ase, eli se vain neutraloi irtonaista myrkkyä. Tauti kestää yleensä useita viikkoja. Ja tässä on olemassa myös paikallinen jäykkäkouristus, eli ihmisellä on osittainen rokotussuoja, niin silloin se voi jäädä paikalliseksi, että se kouristusta tulee tähän lähilihaksiin. Esimerkiksi jos se haava on kädessä, niin sitä voi tulla siihen. Ja lisäksi vastasyntyneen jäykkäkouristus, mitä Suomessa ei esiin. Ja hoitona on, että pyritään pysäyttämään se tetanustoksiini, eli sen hermomyrkyn sitoutuminen hermostoon, just immunoglobuliinilla, haavan hoidolla, mikrobilääkkeillä. Sitten pyritään pitämään potilas hengissä ja lievittämään hänen kärsimystään, kunnes se tetanustoksiini
toksiini on sitten poistunut kehosta, eli siinä tuo sedaatio tarkoittaa, että nukutetaan tai rauhoitetaan ja sitten mahdollisesti annetaan lihasrelaksanttia, eli tavallaan niin kuin ennen leikkausta ihmisille annetaan, ihminen nukutetaan ja annetaan lihasrelaksanttia, pidetään keinotekoisesti unessa ja hengityskoneessa, niin tällä tavalla saadaan ne pahat kouristukset pois. Ne kouristukset voi muun muassa rikkoa luita ja sisäelimiä, että sen takia ne kouristukset hoidetaan pois. Ja sitten myös hoidetaan tätä, että on kova sydämen syke, on tosi kova, tulee todella kova kuume tai kaikkia tällaisia hoidetaan samalla. Ja sitten yleensä sairaalahoito, kun on aika pitkä, niin sen jälkeen sitten vielä tätä toimintakykyä ylläpidetään, että jos on tullut luumurtumia tai muita. Eli jäykkäkouristus hoitamattomana on todella kova tauti ja ennuste tehohoidolla on hyvä, mutta tosiaan edelleen erittäin tärkeä tauti estää. Eli vaikka me harvennamme näitä tetanustehosteita, niin me emme millään tavalla, ne ovat edelleen hyvin tarpeellisia sillä ohjelmalla, millä niitä tullaan suosittelemaan. Tosiaan kävimme läpi kaikki 2000-luvun tetanustapaukset Suomessa, niitä oli 21. Eli se tarkoittaa noin runsas 1 per vuosi. Kolmannes potilaista oli nuoria. Heillä oli osa jonkinlaisia rokotuksia taustalla ja he sai tämmöistä paikallista tetanusta. Heistä 2 oli sairaalassa tarkkailtavana, mutta he toipu täysin. Ja niin kuin tetanusbakteeri maaperässäkin, niin nämä tapaukset konsentroitu tähän Varsinais-Suomeen alueeseen. Se on paljon tämmöisiä alkaalisia viljelymaita. Sitten noin melkein 2/3 potilaista oli iäkkäitä, puutteellisesti rokotettuja tai kokonaan rokottamattomia. He sai vakavan taudin. Naiset oli yleisempiä, koska puolustusvoimissahan miehet on saaneet tätä niin, että 40-luvulla syntyneet miehetkin on 60-luvulla saaneet tätä puolustusvoimista tetanustehostetta ja sen takia naiset on huonommin rokotettuja, iäkkäät naiset. Yleisimpiä komplikaatioita oli erilaiset sydänkomplikaatiot, jotka johtuu just siitä autonomisen hermostoaktivoitumisesta ja muun muassa keuhkokuume. Teholla 11 potilaasta hengityskoneessa, heistä 4. Ja sairaalahoidon keskipituus oli 44 päivää ja nämä vakavan taudin saaneet ja siitä selvinneet, niin sairaalahoidon keskipituus oli 71 päivää. Tästä puuttuu sitten, jos hoidon jälkikäteen menneet vielä johonkin kuntoutuslaitokseen tai terveyskeskukseen, että me ei ole seurattu näitä potilaita ihan loppuun saakka. Ja sitten tässä on ehkä vielä näkyy selvemmin tämä ikäjakauma, että täällä vanhemmassa iässä on ikääntyneitä, joilla ei ole immuniteettia. Rokotetuissa oli nuorehkojakin potilaita, heillä oli paikallinen tetanus vain, ja rokotusohjelma on itse asiassa heidän lapsuutensa hiukan muutettu, että nämä on nyt vähän myöhemmin ja niitä on 5 tosiaan näitä annoksia taas. Eli näitäkään me ei uskota, että nyt tällä näkymin olisi tulossa. 4 potilasta kuitenkin kuoli, se on korkea kuolleisuus. Ja aikaisempiin vuosikymmeniin verrattuna, jolla vaan on joka 10. kuoli, niin kuolleisuus on aika korkea. Eli niin kuin joka 3. näistä vakavasti sairastuneista kuoli. Immuniteettittomat potilaat, eli potilaat, jotka ei ole lapsuusrokotuksia saaneet, eli täysin ilman rokotussuojaa, niin he on nykyään tietenkin vanhempia, koska nämä rokotetut ikäluokat on tulleet jo vanhemmiksi ja heillä oli muitakin perussairauksia. Ja potilaita oli vähän tietysti, niin sattumakin vaikuttaa. Ja näissä aikaisemmissa tutkimuksissa on ollut mukana varmasti ihmisiä, joilla on ollut immuniteetti. Nyt niitä oli ehkä enemmän kuin on ajateltukaan, mutta jonkin verran myös se, että jäykkäkouristus tautina ja sen hoito niin on unohtunut. Eli diagnoosit viivästyy, siellä oli yksi diagnoosi, joka kesti yli viikon, vaikka oli oikeastaan hyvin, hyvin tyypillinen vakava tetanus. Ja ehkä myös sellaista, että potilaat oli tavallisella osastolla aika kauan tai ei muistettu, että näitä autonomisen hermosto-oireita tulee, että yhtäkkiä siellä olikin sitten suuria sydänkomplikaatioita ja muita, että ei ollut oikeasti ehkä varauduttu tarpeeksi. Tauti on hyvin harvinainen, niin se aina näkyy. Toisaalta tehohoito on kehittynyt. Osa lievistä potilaista varmasti jää diagnosoimattakin ja sekin synkentää tätä kokonaiskuvaa, että kun ne mienomat taudit puuttuu, niin näyttää, että se kuolleisuus on sitten niin korkea.
No miksi yleensä tätä rokotussuojaa tarvitaan, niin just sen takia, että osa vammoista on niin mitättömiä, että potilas ei hakeutuisi lääkäriin eikä ainakaan saisi varmaan tuota immunoglobuliinia, ja siksi se ennaltaehkäisevästi pitää se tetanussuoja olla. Ja vaikka annettaisiin immunoglobuliinia kaikille aina haavan yhteydessä, niin sekään ei välttämättä estäisi sen yksin sitten sen taudin kehittymistä, koska se sit häipyy sieltä verestä, kun se on tavallaan niin kuin valmista vettä kannettu kaivoon, niin se häipyy jonkin ajan kuluttua. Ja jos ei omaa tuotantoa ollenkaan olisi, niin sitten tämmöiset tetanukset, joissa voi itämisaika olla kuukausia, jopa sanotaan, että vuosiakin voisi olla, niin tietenkin sellaiset ihmiset sitten jo saisi sen tetanuksen, koska se immunoglobuliini olisi jo häipynyt. Ja immunoglobuliinihan saadaan rokotettujen verenluovuttajien verestä, että jos ketään ei rokotettaisi, niin ei tätäkään pystyttäisi keräämään. Eli rokotussuoja on ehdottoman tärkeä. No koosteena oikeastaan tästä kaikesta voi sanoa, että tosiaan tätä ei nyt heti implementoida, vaan odotetaan alkuvuoteen, että me varmistaa, että meillä on rokotetta ja myös, että vaikka tämä asiantuntijatyö tässä pitkälti on tehty, niin tämä vaatii tosiaan asetusmuutoksen. Tetanustehosteiden väliaika tulee olemaan alle 65-vuotiailla 20 vuotta ja 65 vuotta täyttäneillä 10 vuotta. Tehosteet 25, 45 ja 65 vuoden iässä niin, että tuo ensimmäinen tuo 25 on DTAP, missä on myös hinkuyskäsuoja. Haavienkäyn yhteydessä ei tehosteita annettaisi alle 10 vuoden välein, jos rokotukset on kunnossa. Ja tetanusalttiin haavan määrittely tehdään nyt vielä tarkemmin. Ikääntyneillä ja rokottamattomilla on muistettava se tetanuksen mahdollisuus tautina. Ja hoito vaatii varautumista aina myös näihin sydänoireisiin, että ei pelkästään niihin kouristuksiin. Ja rokotetuilla ikäluokilla voi olla paikallista tetanusta, niin sitäkin on havaittava, koska osa niistä sitten etenee kuitenkin laajaksi tetanukseksi. Hoidettava ja havaittava ja hoidettava, ettei se yleisty. Ja kiitos. Sitten jos on näitä kysymyksiä, niin niitä unohdin sanoa tuossa aluksi, että näitä kysymyksiä olisi saanut lähettää, että se varmaan kyllä lukikin siellä verkkosivuilla. Ja Niina on nyt jotakin aikaa kysyä, mutta sen verran voin sanoa tosiaan, että yksi kysymys oli semmoinen, kun tuli aikaisemmin, mikä osittain jo kyllä oikeastaan vastasinkin, että kuinka kiire sillä tetanusrokotteella on haavahoidon yhteydessä. No haava muutenkin pitäisi hoitaa aina, mitä pikemmin sen parempi, mielellään 6 tunnin sisään. Ja sillä käynnillä se tetanusrokote kannattaa antaa, mutta se on aika paljolti joko tämmöistä semmoista tetanusta, jolla on pitkä itämisaika, niin sitä vastaan tai sitten tulevaa. Ja yleisesti, että saadaan se tetanusrokoteohjelma kuntoon, mutta että sitä ei voi ajatella, että se on tämmöinen autuaksi tekevä siinä se tetanustehoste. Että kyllä se sitten vaatii sen tetanusimmunoglobuliini, jos se haava on tetanukselle altis. No niin, ensimmäinen kysymys. Meillähän on iänmukaisessa rokottamisessa sillä tavalla, että aikuisten perusrokotukset, jos ne aloitetaan 13 vuotta täyttäneet aikuisille, niin se on käytetään DT-rokotetta. Ja nyt on tullut tämmöinen kysymys, että millä rokotteella aikuisten perusrokotteet jäykkäkoistossa vastaan annetaan aikataululla 0,2 ja 6 kuukautta, kun 25-vuotiaille annetaan kuitenkin tehoste DTAP:lla. En tiedä, varmaan ymmärsikö mä tämän oikein, mutta periaatteessa aina käytetään siis D, pikku D, iso T, siis DT-rokote, aikuisien tetanustehosterokotetta, jossa on difteria mukana. Ja sitä annetaan se 3 annosta 0, 2 ja 6. Aikuisten pertussisrokotetta tai tätä DTAP:tä, niin sitä ei oikeastaan, siinä ei ole tällaista ohjelmaa, että annettaisiin 3 kertaa. Et ihminen, joka on päätynyt aikuiseksi, joko meillä tai muualla, niin hän on varmasti kohdannut pertussisbakteeri. Se on kiertänyt kaikkialla oikeastaan koko ajan. Tässä ei ole tarkoitus ajatella, että no niin, tämä on perussarja, että me annetaan se 3. Eli jos haluaa sinne 25-vuotiaana, on täysin rokottamaton ihminen ja haluaa siinä antaa, niin voi antaa 1 DTAP ja 2 DT:tä. Eli sitä 3 DTAP:tä ei käytetä. Kysytään monesti esimerkiksi maahanmuuttajan kohdalla tällaista.
No, nyt on edelleen vähän tähän hinkuiskään liittyvää näitä jatkokysymyksiä hoitohenkilöstöllä, nyt kun tämän uuden lain mukaan, niin on tämä 5 vuoden välein sääntö hinkuiskärokottamisessa, niin jatketaanko esim. Vastasyntyneitä hoitavilla tätä DTAP-rokotteen antamista 5 vuoden välein, vai onko hinkuiskään tulossa oma rokote? No, se on hyvin aiheellinen kysymys. On oikeastaan aika hankalaa käyttää tällaista yhdistelmärokotetta, jossa on näin erilaiset rokotteet. Hinkuiskän suoja ei kyllä uletu yhtään juurikaan sen 5 vuoden yli ja heikkenee jo siinä jonkin verran. Ja jos ajatellaan, että rokotteesta suoja riittää 20 vuotta, eli on tosi hankalaa operoida tämmöisillä rokotteilla. Ja toivotaan, että tulisi erillisiä, mutta tällä hetkellä ei ole missään näkyvissä mitään erillisiä rokotteita. Todennäköistä on, että jatketaan sillä 5 vuoden väleillä. Eli jos toimii selvästi tehtävissä, joissa tapaa niitä imeväisiä ja hyvin pieniä lapsia, esimerkiksi lastenosastolla, jossain vastasyntyneiden osastolla, äitiysosastolla, niin tällaisissa ja neuvoloissa, niin näissä lastenneuvoloissa, niin näissä se tulee todennäköisesti olemaan, että 5 vuoden päästä sitten suositellaan sitä uutta rokotetta. No sitten tämmöinen kysymys. Jotkut vanhemmat eivät halua lapsilleen muuta kuin jäykkäkoostusrokotetta, niin onko tätä pelkkää tetanusrokotetta saatavilla? No ei ole. Että meillähän joskus vuosikymmeninä oli sitä jonkin aikaa, kun silloinen KTL sitä itse valmisti, mutta ei ole käytössä. Ei ole rekisteröity tällaista valmistetta ollenkaan, mitä me voitaisiin käyttää. Eikä tosiaan ole mitään lääketieteellistä tilannetta, milloin tällaista oikeasti haluttaisiin pikkulapsilla käyttää. Että kyllä se yhdistelmärokote kannattaisi ottaa. Sitten kysymys varusmiespalvelukseen astuvista. Saavatko he automaattisesti jäykkäkoostustehosteen, vaikka edellisestä olisi alle 10 vuotta? Ja jos saavat, niin kumpaa rokotetta käytetään, DT vai DTAP? No, puolustusvoimissa käytetään nykyään tätä vuodesta 2012 lähtien on käytetty tätä DTAP-rokotetta estämään hinkuiskaepidemioita puolustusvoimissa. Tällä hetkellä tilanne on se, että seuraava ikäluokka, kun sinne astuu, niin heiltä kysytään, että onko he saanut tämän DTAP-rokotteen viimeisen 5 vuoden sisään. Eli sen hinkuiskasuojaa siinä ajatellaan, että jos he on saaneet sen viimeisen 5 vuoden sisään, niin he ei silloin sitä heille tarjota, mutta jos he ei ole saaneet, niin silloin se DTAP-rokote annetaan. Eli kyllä se tulee nopeammin kuin 10 vuoden sisään siinä puolustusvoimissa, mutta sekin on oikeastaan se hinkuiskasuojan takia, kun joudumme käyttämään tätä yhdistelmärokotetta. Sitten täällä on aika samantyyppisiä kysymyksiä nyt näiden lasten kouluikäisten rokottamisesta, että jos tulee likainen haava alle 15-vuotiaille, niin mitä rokotetta käytetään, boostriksia vai DT:tä, mutta miten nyt tämän uuden systeemin mukaan? Niin tämä uusi systeemi kaiken kaikkiaan koskee aikuisia ja lastenohjelmaan ei sinne väliin lisätä mitään, eli se lasten perusrokotusohjelma on se 3 siellä ensin ja sitten niin kuin on sovittu. Ja jos haava on hyvin riskaabeli, niin silloin voidaan antaa sitä immunoglobuliinia, annos on sama. Mutta muuten tämä niin kuin käytännössä ei vaikuta sinne puolelle. Lasten rokotukset on kunnossa, jos on saaneet ne niin kuin he on saaneet ohjelman mukaan. Joo, kyllä. Nämä varmaan onkin nämä kysymykset liittyen juuri tähän vanhaan tilanteeseen, kun meillä on ollut se 5 vuoden sääntö, niin mä luulen, että mä en varmaan noita jatkokysymyksiä tuossa ota, koska ne on samantyyppisiä kuin tämä kysymys.